Leppäsen Makke ja on valmentavan psykologian maisteri ja 15 vuotta on organisaatiolla puhunut. Lähinnä näkökulma on se, että mistä se organisaation voitto ja kulttuuri syntyy ja miten yksilöiden, tiimien ja organisaatioiden mindsetti vaikuttaa siihen. Että se kaikki menestys lähtee kuitenkin siitä mindsetistä. Ja se on se niin tärkein näkökulma, mistä puhuu. Sen lisäksi esimiehille ja johtajille puhutaan asenteen johtamisesta ja miten ihmisiä motivoidaan, miten ihmiset saadaan mukaan kohti sitä jotakin suurta tavoitetta.